unelmaprojekti Santaranta on ollut melkoinen työmaa. Mistä aikanaan sait idean tähän kokonaisuuteen? No, luontohan on se, joka näissä hommissa mua on aina inspiroinut. Että mun mielestä rakennukset pitää aina tehdä luonnon ehdoilla, eikä päinvastoin. Ja sehän tässä on ollut johtoajatus ja käytäntö on osoittanut, että se ei ole helppoa rakentamista, eikä se ole halpaa, mutta kaikki tämä on ollut vaivan arvosta. Että oikeastaan tästä tuli parempi, mitä loppujen lopuksi odotinkaan. Niin tämän kokonaisuuden on piirtänyt amerikkalainen arkkitehti Eric Lloyd Wright. Kyllä. Miksi juuri hän? Eric Lloyd Wrightin isoisä Frank Lloyd Wright oli se herra, joka loi käytännössä käsitteen orgaaninen arkkitehtuuri. Hän oli oman aikansa väärin ymmärretty nero, ristiriitaisuuksia herättänyt hahmo. Ja samaa perinnettä jatko Frankin poika Lloyd Wright ja sitten pojan poika Eric Lloyd Wright. Ja heidän suku oli se tavallaan innoituksen lähde minulle tässä koko hankkeessa. Ja totta kai kysyin itse mestaria tekemään, kun halusin saada parhaan ja onneksi suostuin. Kerrotko vähän jotain tästä kokonaisuudesta, mitä kaikkea täällä rannalla nyt sijaitsee ja on? Tämä on tämmöinen rakennus kollaa sitä hanke, että tämähän on vieläkin vaiheessa, vaikka toi yksi rakennus on tehty kokonaan valmiiksi ja nyt toi rantasauna, mistä mä oon itse asiassa eniten innoissani koko hankkeesta, niin se on ensi viikolla valmis. Mutta täältä puuttuu vielä yksi rakennus, mikä tehdään joskus. Ehkä. Pakko kai se on tehdä, kun se on piirretty. Millainen on ollut oma roolisi käytännön työssä? No, tietysti tämän koko hankkeen organisointi ja järjestely ja kaikki tällainen on ollut omilla harteilla. Onneksi on päässyt osallistumaan ihan tuohon käytännön työhönkin, että esimerkiksi tuon kivirakennuksen noin julkisivukivetykset, noin nilsien kivet, niin ne on meikäläisen laittamia melkeinpä kaikki. Mestari auttoi mua siinä alkuun, mutta sitten mä tein itse sen loppuun. Olet valinnut näihin rakennuksiin skaalan energiaikkunat, suomalaista laatutyötä. Miksi näin? No, skaalahan oli muun muassa ehdolla siinä, kun energiafoorumi valitsi vuoden ympäristötekoa, niin skaala oli siellä yhtenä ehdokkaana mukana. Ja muutenkin kotimaisuuteen on pyrkinyt panostaa tässä niin kuin tuotteiden valitsemisen suhteen. Että tosi paljon mieluummin nostan tavarat täältä kuin vaikka Kiinasta. Ja skaala valikoitui sitten mun silmissä ylivoimaisesti parhaaksi noissa ikkunoissa. Yhteistyö skaalan kanssa on toiminut täydellisesti, että itse asiassa jopa niinkin hyvin, että en olisi ikinä uskonut, että muun muassa toimitusajat on ollut ihan käsittämättömän nopeita. Että joitain asioita täällä tontilla on saanut joskus odotellakin, mutta skaalan ikkunoita ei ole tarvinnut odottaa ja aikatauluja ei ole niiden takia tarvinnut muokata ikinä mihinkään suuntaan. Paitsi ehkä siten, että on soittanut asentajille, että voitteko tulla päivää aiemmin, että nämä ikkunat on täällä jo.